Oscar ride, canta bene, fai la faina. Anche mentre gli altri matti la conquerano in passato. E ti pole la maniale che è la di pietra. Tu li pietra con le attacche che sbatte a casa e sta in tutto il canale, ma poi gli altri come è nato se non le vai, anche se non la muita, basta stai a tua barca con quella. Ma non è una baicchia. Comunque, tänään kun sinä viet pohjoja. Mä epäilen, että vahvasti meillä oli semmoinen plan, että Valtterin kanssa, että mä en pohjoja. Tämä on homma kotiin sillä, että ollaan kaksi viimeistä. Eli te kaksi viimeistä kertaa, että pidätte hämmän. Juu, se onnistuu meille. Okei, aivan mahtavaa! Alkaa sinusta. Herra 30 aikaa, Oskari, Stop it.